Hei, No. Katoppa tonne. Terve, terve. No moi moi. Mitä sä puuhaat? Mä otan vetoakseleita pois. Onko nuo? Oo, näinhän tää menee, kato. Tästä vedetään vaan näin. Ja... Tämä on saisi hyvän kulman. Ei mistään. Ei mistään. Taas yksi kohde lisää tämmönen auto, niin tää täisee aika paljon tuolla radalla. Niin... Lähestulkoon kaikki nää sisäpään. Pultit on löysässä ja sen tiedän, että ei ole ainakaan silloin, kun tämä on kasattu niin löysällä. Mä oon ajanut tuomassa, mä oon niin lujaa tällä. Oliko se, hidasko tätä joku? Joo, no niin. Eli tosiaan, niin jos teillä on päässyt toi muisti vähän tuo niin... himmenemään viime jaksosta puhutusta asioista, niin tosiaan tämä taka-akseli on nyt meillä tämä on meidän huomion pääpiste nyt sitten tänä off-seasonina, ja tämä tosiaan tästä puretaan. Täällä on merkattu X, ei tällä kertaa merkkaa aarteen paikkaa, vaan tuo niin työmaata, korjauskohteita. Toi on meillä vaan merkki, kun me säädetään alusta. Se on viiva. Palikkatesti. Ja tosiaan nostetaan välyksiä pois ja nämä nyt maalataan sitten taas. Näitähän on säädetty pokstonkeen kanssa ja kaikkeen kisalosuhteessa ja kiveen lentänyt. Tullaan aina säätämään. Niin nämä ehostellaan sitten ja katsellaan, tarvitaanko uusia unipuoleja ja tuo niin. Tässä on sitten kans yksi, että tämä... Meidän takavakaaja, niin tämä on vähän tämmöinen risu, niin olisi tarkoitus tehdä parikin kehitysversiota kromosta, vähän toi niin jäykempiä. No sitähän tämäkin kyllä varmasti on. On, juu. Mutta kokeillaan semmoista, että tehdään muuten samanlainen, mutta mikä päät, mutta tehdään putkesta toi keskitappi. En tiedä, täytyy miettiä mikä halkasi aina, mutta kokeillaan. Jäykempää. Joo, niitä varmaan sitten siihen rahaan tulee ne pari kappalta, niin tehtyä, niin voidaan kokeilla. Että tällä ajettiin nyt sitten, tämähän toimii sillä tavalla, että se on nämä reijät ja käpy ja vipu, niin tällä hetkellä se on jäykimmässä asennossa, ja musta tuntuu, että se ei vaan ole tarpeeksi jäykkä sitten, kun vauhti alkaa jo nousemaan. Ja sitten se on yksi pieni kehityskohde. Tuolla. Joo, klappi. Ihan pieni tommoinen. Tämähän on siitä jännä tämä vakaaja, että meillä on täällä autossa, niin meillä on tuolla teline veitsivakaajan säätövivulle. Ja tulee niinku väistämättä semmoinen asia mieleen, että tässä autossa, niin kuin siviiliautossakin, niin on ollut varustelista. Ja yksi niistä varusteista on ollut veitsivakaaja, ja sitä ei ole raksitettu. Ja... Siihen me nyt ei ruveta lähteen, että tuo niin aika, on tässä muutakin tekemistä, niin tehdään ne pari kehitysversioa, ja jos jonain vuonna sitten tulisi veitsivakaajat, niin. Mutta nyt mennään näin, aika ja budjetti edellä. Saadaan tämä nyt ekaksi leivottua osiksi, ja otetaan noin, näytetään eka nämä tukivaivet tuosta pois, ja. Sitten ehkä leipastaa tämä aski vielä auki, vaikka todennäköisesti tämä askin sisällä ei ole mitään laitettavaa. Mutta katsotaan, missä kunnossa perävälitys on ja laakerit. Koska se on paljon mukavampi laittaa nyt kuin se, että se kesken kesän oksentaa, kun sen tietää, että tuommoinen perävälitys, niin siinä menee kuitenkin aikaa, kun se tulee sieltä saaresta. Ja
Ja sitten tota noin, niin sitten kun tässä ei ole ikinä, kesällä on näitä kilpailullisia kuluja, niin sitten ei aina ole tuo rahan kanssa niin helppoa. Joo, että kyllähän se tavallaan tekisi mieli jättää avaamatta, mutta onhan se totta kai niinkin, että toi niin, meidän täytyy tietää, mitä tuolla tapahtuu, että ei lähetä niinku minkään aikapommin kanssa, että kyllähän se täytyy tarkastaa. No ainahan nämä pieniä aikapommeja on, kaikki täysi aina olla uutta, mutta tämänhetkinen tila. Niin, päivän niinku kunto. Joo, että kyllähän se niinku tota kampiakseliakin, aina kun toi kone on osina, niin kampiakseli on sero tarkastettu, mutta sekin on niinku, se on päivän tila. Joo, niin on kyllä, se ei täytä sitä, että se ei hajoisi sit, kun se voi ihan yhtä lailla mennä, mut ei tietoisesti laiteta tota rikkinäistä osaa tuo autoon paikalle. Joo, mutta tämä on tosiaan, olette varmaan päässyt sen ihailemaan, niin tämä on tämmönen aika hieno systeemi, ja mä en oikein tiedä, mitä mä selvittäisin enempää, niin varmaan hypätään johonkin mielenkiintoisempaa. Takaa riitä vaikka, vilkaskaa vaikka vähän näitä lentokoneen jarrusatuloita hetki. Jää! Taikaiskusta olemme täällä toisella puolella. Nyt jäätte oikein kunnon. No ei. Äsken ei ollut niinku mitään. Mitä helvettiä? Vähän huonona. No joo. Mikähän kuule? Arvaas, tai heitä joku, että mikä merkkinen se on, minen tiiä? Tää on paha nimittäin, mulla on nää joskus ollut kädessä, mut tota noin, niin nää iskallit, mun näissä ei tosiaan oo mitään merkkiä, mutta todennäköisesti ne ois paksit. Joo. Koska niissä on toi do not open teksti samalla lailla. Se on hiukan eri lailla kuin esimerkiksi konissa ja pirstaitissa, mutta se on samalla lailla tuohon laitettu kuin spakseissa on. Joo, tosiaan saattaa vannoituneille jokkismiehille tulla mieleen, että tämähän on niinku selkeä niinku kuplavolkkarin vaihteista, mutta no tavallaan ja tavallaan ei, että tämähän on kuplan kuorissa Hevland, että tämähän on niinku ylösalaisin nämä kuoret, niin kuin näkyy tuosta, että siellä on sisällä englantilaisen Hevlandin toi, niin sisuskalut ja tuo, niin tuossa on nuo päätyluukut ja näin poispäin. Että sehän voisi, mä ajattelin just, tai Koskiniemi pistää tosi Hevlandin kuplaan, niin saisi välitettyä kaikki vaihteet erikseen ja vaihdettua niitä kesken kilpailun, niin katsois kumpi olisi se Ylikylän vetomies. Joo. Näinhän saa kans muuten, meillä ei ole lukkoa, kun ei ole tuo niin säännössä sallittu, mutta F3-sissahan oli lukot, niin niitäkin saa. Tai itse asiassa katsella tuossa raseosa.fi, niin
tappo melkein. Missä on mun juomisi? Ei no. Hei. No. Katoppa tonne. Se on paskaa. No ei, kun täällä on oikein niinku... Metallia. Täällä on oikein niinku... Ei, ei oo. Oli paskaa. Se oli silikooni. Okei, hyvä. Haamaata silikooni. Näytti ihan niinku, se on metallipala. Se olisi ollut kyllä ihanaa. Se olisi ollut sellainen niinku, että jipii. Oliko meillä lisää työvuoroja saatavilla? Ai etti, että... Hei, mitä se sanoo? Kato, kuin pieni! Niin, kato, tässä on tämä, mistä mä puhuin. Tässä on tämä holkki. Joo, holkki. Ja nyt kun otetaan tästä holkista toi, niin sit saadaan tämä tuolta pois. Joo. Niin, palaten nyt siihen, niin onko siinä äkkiseltään joku kipu siis? Tässä. Niin, että kun se on noin niin paljon sitä väliä näkyksiä, niin mitään sellaista niin kuin ihmeellistä... No ei tää. Ensivaikutelmalta. Niin siis en mä tiedä kuuluuko tuossa olla se enempää. Siis tämähän nyt on luonnollisesti laakeutu tuohon moottoriin tuolta. Niin. Tuolta tota noin kampiakselin päästä. Mutta tota noin niin tiivistepinta nyt näyttää ihan jees. En mä tiedä, että onko se vaan toi 35 vuotta vanha Stefani antautunut sitten nyt tällä kertaa. Täällä on tää tuotetta aika mukavasti, niin tuota niin. Joo, ja jos nyt semmoista nopeata analyysiä, niin ainakin se minkä takia tää nyt varsinaisesti avattiin toi, niin haluttiin nähdä, että lautaspyörä on kunnossa. Ja kyllä tää tällainen niin kuin, kosketuspinnan jälki, mikä tähän on jäänyt, niin ihan hyvältä näyttää. Ja palasia ei puutu mistään. Ja tasauspyörästä näyttää olevan ihan jees. Ja laakeet näyttää, tuossa ainakin oli. Ainakaan mitään välystä on yhtään mikään päin. Kyllä ihan hyvältä näyttää. No niin. Kyllähän ne tämmöisessä, niin kun tehoa ja painoa ei ole paljon, niin näähän ei kauhean koville tavalla joudu. Joo. Joudu nämä kamppeet, että kun auto ei paina kuin sen 400 kiloa ja teho ei ole kuin se 100 heppaa, niin ei sitten nyt. Se ei ihan käy tuon voiman sijoin päälle sillä lailla, kun toi toinen kakkalaatikko. Juu, ja aika vähän laajollahan tämä on ollut nämä viime vuosikymmenet, että... Oh. Onko sulla Tuomas siellä joku pyssy? Oho! Voi että! Hei, Burton! The power to perform. Ai että! Mitäs täältä löytyy? Oh. Kalle on tämmösen ihanan osan tilannut. Klutsista. Siinä oli suuslevy. Ei enää lyö slippiä. Ei. Tämä siivittää jälleen sinut uskomattomiin suorituksiin. Myös vaihdetaan toi Stefanussi. Niin, ei mene öljyä tuolla. Ei, nyt tulee suorituspaineita. Kyllä, nyt ei pääse enää sanoa, että se vanha kytki. Joo, hyvältä näyttää. Elikkä tosta sitten pistetään toi kasaan kytkin. Ja kasataan vaihdelaatikko. Se on nyt tsekattu kaikki. Lyödään nippuu ja paikalles. Ja kun ne saadaan paikalles, laitetaan pelkkä laatikko nyt ilman tukivarsia, sitten aletaan kasailemaan tukivarsia ja sitä mukaan, niin
pistetään noin välysasiat kuntoon ja tehdään uusia heloja ja näin poispäin. Joo, ja nyt sitten kun tämä alkaa, tämä vaihteiston kokoamisprojekti, niin te näette myös meidän rakkaat katsojat, että kuinka tehdään niin kuin kierreinsertti, eli niin kuin isäni sanoisi, niin hole in hole. Kyllä, hole in hole, se on vanha kunnon honkajokilainen sanonta, ja se on taikuutta. Kyllä. Matsik. Joo, kyllä se siis niin kuin aika paljon tässä joudutaan tekemään tätä fabricationia niin kuin siitä syystä, että näitä osia ei saa enää mistään, että toinen on 30 vuotta veivattu noita kierteitä ja ne on porsinut, niin meidän täytyy tehdä sinne niin kuin... Joo, niin. Joo, eikä sekään niin kuin, se ei ole aina ratkaisu, koska mä haluan pitää sen. Okei, jos ajatellaan, että me lähdetään isontaan vaikka tuosta kaapelin pulttiin, niin se tarkoittaa myös sitä, että me tehdään tuohon isompi kierre, mutta sitten meidän täytyy saada tähän myös isompi pultti. Niin ennemmin mä teen sinne holkin, ja että se säilyy niin kuin toi pultin koko alkuperäisenä. Joo, että kyllä tämä niin on semmoinen tosi taloudellinen ratkaisu, että toi niin tuossa... Pari talvea sitten, niin toi, niin meidän olisi täytynyt teettää uudet navat, jos sä et olisi osannut tehdä sitä korjausta. Joo. Magic. Niin semmosia tehtiin ja tehdään jatkossakin ja pidetään vehkeä kunnossa ja toi seuraavassa jaksossa sitten taas lisää. Joo, että toi, niin nythän meillä on tosiaan tässä niinku vuodenvaihde on tässä niinku... Kyllä elämme tällä hetkellä niin vuoden viimeistä päivää. Joo, että toi, niin haluaisin ottaa tässä hetken ja pyytää teitä niin menemään tuonne meidän Facebook-sivuille seuraamaan, että mitä siellä tapahtuu. Että sinne kanssa monesti päivitellään vähän, että mitä niin kuin reaaliajassa touhutaan. Joo, ja linkki sinne löytyy suoraan videon kuvauksesta. Joo, ja ei sen puoleen, niin toi niin ensi kerralla laatikkoa kasaan ja muista tilata, tykätä, jakaa, kertoa kavereille ja kaikki nämä perusjutut. Peace. Olisin voittanut ilman tuota. Et olisi.